Rinteopin autoliikkeestä Mikael Fräntilä, terve. Tänään meillä Karavan keskiviikossa esittelyssä tällainen LMC:n puoliintegroitu Cruiseri T662. Tässä lämmittimenä toimii Alde ja tässä on Alden talvipaketti sitten. Ja lähdetään heti käymään vähän tästä varusteita läpitte. Autoon on asennettu markiisi. Sitten jos ulkoa lähdetään katselemaan vähän luukkua, niin täällä on iso takatalli, luukut molemmin puolin ja löytyy myös peruutuskamera. Ja tännehän on oikein mukava sitten lähteä sisälle, ei ole eriksensä sähköporrasta ja silti näin lyhyilläkin jaloilla pääsee mukavasti sisälle. Ja lähdetään katsomaan sitten tästä keittiötä. Eli löytyy tiskiallas, kolmella polttimella löytyy liedet. Mukavasti täälläkin sitten säilytystilaa ja sitten vessa. Suihku. Mukavasti löytyy suihkukaappi, niin ei ole koko vessa märkä, jos lähtee vähän suihkuttelemaan. Tähän on valmiiksi tosiaan asennettu sitten TV-teline ja anteeni, että telekkaria vaille valmis. Jääkaappi sähköllä ja kaasulla. Pakastelokero. Ja täältä löytyy sitten vielä mukavasti, johon saa sitten vaikka limpparit kylmähän. Sitten löytyy koko takaosan kattavat erillisvuoteet ja otetaan vähän kenkää pois. Ja tänne mahtuu mukavasti kaksi aikuista ja mahdollisuus kun on levittää, niin vaikka sitten kolme aikuista mahtuu. Ja sitten jos on tämän mittainen kuin meikäläinen ja mahtuu tänne sitten poikittain nukkumaan, niin tähänhän saa sitten vaikka neljä henkilöä. Alustana meillä on tässä Fiat 2,3 litraanen 140 heppaanen ja manuaali vaihteistolla. Varusteita sitten on vakionopeuden säädin ja tähän yksilöön on tosiaan valmiiksi laitettu tämä Zenekin multimediasoitin, josta löytyy sitten navigaattori, peruutuskameran näyttö, automaatti-ilmastointi löytyy ja tosiaan sitten kun penki käännetään, niin ollaankin sitten tässä ruokailuryhmässä. Pöydän pystyy mukavasti liikuttelemaan ja lukittamaan sitten ja neljä henkilöä tähänkin mahtuu, eli täällä on vielä tämä erillinen penkki, että sitten kun auto ollaan, niin otetaan penkki pois ja saadaan neljälle sitten vyöt vielä, eli tosiaan neljälle on tämä auto rekisteröity. Ja tosiaan mukava designpöytä, puolinahkaverhoilu, että oikeinkin mukava ja näyttävä kapistus. Eli tämä oli tämä meidän LMC Cruiseri. Tämä on tällä hetkellä meidän kampanja-auto. Etusi yli 4000 euroa. Löytyy tosiaan nestekiertoinen Alden lämmitys. Löytyy myös nestekiertoinen lattialämmitys. Oikein mukava ja edustava auto. Tämä ja kaikki muut ajoneuvot osoitteesta rinta-jouppi.com. Tervetuloa kaupoille! Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.